No niin, ja tervetuloa. Tänään me esitellään suomalainen perinteinen jouluaatto. Ai, sulla on jo pullo suussa. Tähän aikaan, kello on 10:00. Juo nyt edes vettä välillä, sähän kuolet tohon. Kuolisinkin. Kävittekö te tuolla City Marketissa? Ei, mähän käyn aina siinä Sopparinaista Marketissa. Se on, kuulkaa, nyt niin upea, kun ne on laittanut sinne remonttia. No, mä kävin siellä viikko sitten, mutta ei se nyt hirveästi ollut muuttunut. Joo, mutta kato, sä et nyt tiedä, kun ne on laittanut siellä kaiken uusiksi. Oltiin semmoisessa ravintolassa. Aivan ihana tunnelma. Sitten Risto alkaa selittää jostain organisaation muutoksista. Ja katoin sinne auringonlaskuun, mä ajattelin, että tää oli nyt tässä. Kohta on aika sun ekalle tyttökaverille. Voisi se olla poikakaverikin. Eilen kun sä vaan luit sillä sun laitteella, se etkä ees kattonut muhun päin, niin mulle tuli vähän kurja olo. Porsaita äiti, olemme kaikki, olemme kaikki, kaikki. Hei, skoolataanko? Joo. Skool. Ei, nyt skoolataan. En mä nyt. Ei se ole helppoa kenellekään.